Tää on se veljensä siinä Teppo-elokuvassa. Ai jaha. Vai. Onks tää sitten Matti? Tää on Pate. Ai, tää on Pate. Mä en sitten, jos on Matti ja Teppo, niin... Ja mikähän sen nimi on? Otahan sätky sitten. Kiellat. Tulinko vähän liian lähelle jo? Jee. Tästä riittää ihmeteltävää. Patellaan Paten jutut. Ai. Onko mistä tuolta Unkarista vai mikä maatian satu tämä levinnyt? Mistäs tää nyt sulle sitten? Pikkupilistä. Pikkupili. Niin, Pikkukilistä. Ja tuolta Kolilta. Niin, tai tuolta Lieksanpuolta. Lieksanpuolta. Niin. On se tönkännyt näköjään. On se Pitääkö sillä olla tönkäämistä sitten? On, niin sille pitäisi olla rapakuoppakin. Pitäisi tehdä kaavurilla vetää. Ja sitkö olisi tyytyväinen? Joo. On. Kyllä siis tämmösenhän voisi ottaa ihan tuvalle. Niin, se on hotellissa, se asuu kuulemma se veljensä. Veljessä? Niin. Jaa. Nukkuu kuulemma samassa sängyssä. Ei saa. Mut siinä sitten ei pääse kuin mutapaini iltoina tyydyttämään rodulle tyypillisiä tarpeita sitten. Joo. Eiköhän tässä riitä Tuulalle ihmeteltävää. Jos meille samanlainen. Mutta sillä on niinku häntä on kippuralla, se ei oo villisika. Pate. No niin. Nyt mun oma varjo Patessa koko ajan.